ihan okei pisteet ja kakkoseksi menee, mutta eihän siinä ole kuin 3,6 pistettä eroa Suomeen esimerkiksi, joten pienet erot. Brasilia, Natalie Cruz, Nicole Cruz, niin kuin ymmärrätte, siskukset kyseessä. Ja he hyppäävät taaksepäin hypyn. Oikein hyvää. Molemmat tulivat ihan samaan kohtaan linjassa tuohon veteen. Eli nyt tuolta sivusta, kun tuomarit katsovat, he näkivät yhden hyppääjän käytännössä. ...45,6 pistettä ja he menevät yhdessä äsken hypänneiden Meksikon parin kanssa jaetulle kakkossijalle. Diana Tsaplieva, Maria Smirnova ovat venäläiset ja venäläisyreisö tietysti innostuu kovasti. Sisäänpäin hyppy heillä ohjelmassa ensimmäisenä. Pikkuisen eri aikaan tulevat veteen. No ei paljon, ei paljon. Näytti tuossa ensiksi, että tuolla silloin näytetty taempi hyppääjä, eli tuo Smirnova olisi tullut aikaisemmin veteen, mutta eipä tullut. 46-8 ja he menevät nyt kakkoseksi yksin, eli jättävät tuon Meksiko ja Brasilian jaetulle kolmannelle sijalle. Yksi pari jäljellä, suosikit Chen ja Cheng. Eteenpäin hyppy, heillä helpoin mahdollinen alku, mutta kaksi on kerroin kaikissa. Ja ei ole ojennukset ihan samaan aikaan, mutta muutenhan tuo on loistava hyppy. Molemmat hyppäävät korkealle. Ai, miten korkealla. Ja molemmat vielä hyvin samalle korkeudelle. Kyllä tuo on huippuhyppy, kyllä tästä ykkössija tulee ihan väistämättä, ei kai 50 pisteen alle voi jäädä. 50,4 ja ykköseksi. Ja se on sama piste kuin on tuo Australian johto. Ja Taina Karvonen, Iira Laatunen, ikävä kyllä nyt kahdeksantina, eli ensimmäinen hyppy oli sitten tämän porukan heikoin, mutta niin kuin sanottu, hyvin pienet erot vielä. Samantha Mills, Fan Quinn, jotka ovat jaetulla ykkössijalla Kiinan parin kanssa, ja nyt he hyppäävät eteenpäin hypyn. Hyvin samalle korkeudelle ponnistavat molemmat. Aivan oli Samantha Mills tuossa lankun reunassa, mutta se ei näytä haittaavan. 48,6, pikkuisen heikompi kuin ensimmäinen hyppy. Malesian pari on jo hypännyt. Ja sieltä tulee 46,2, eli parantavat ensimmäiseen hyppyynsä nähden, mutta eivät pääse tuohon Australian tasolle. Sitten Yhdysvaltain pari, jolla oli 44,4, niin kuin oli tuolla edellisellä Malesian parillakin ensimmäisen kierroksen jälkeinen hyppy. Laura Ryan, Megan Houston tässä lähempänä äsken kameraa. Ja eteenpäin hyppy heilläkin.